Terve, terve, mitä kuuluu? Mulla on pipo päässä, kun just tuli ulkoa. Tuo ulkona on tällä hetkellä näköjään. Paljon se näyttää. -10. Aamu kun heräsin, niin oli -15. Nyt siellä on enää 10. Nyt on enää 10. Kävin posti hakeen, niin siellä oli tämmönen tullut. Lada Pravda ja kattokaa, kenen auto siinä on. Pitkä rivi kompeja ja siellä on yksi tutun näköinen auto. Tuolla on aika tutun näköinen kaverikin tossa seisoo. Saatana. Joo. Täällä on sisällä tarkenee kyllä, kun näitä takkoja lämmittänyt, niin ei tuu ongelmaa. Täällä on parikin taas lämmittäjä sisällä, mikä on aika hyvä. Mikä on aika hyvä. Aamulla oli 15 ulkona, niin sen kyllä huomasikin. Huomas, kun meni ulos. Ja tossa noin joku kerkes valittaa jo siinä yhden videon kommenteissa, että ei tolla veperillä pärjää kovilla pakkasilla, mut tossa kävin kaupassa. Kaupassa kävin ja matkahuollossa kävin, niin oli just se 15 pakkasta, niin ei muuta kuin vedin ryypyn päälle ja käänsi avainta, niin se hörähti käyntiin. Kierrokset pysyisin 1500 suunnilleen. Ei ongelmaa, ei ongelmaa. Ei mitään ongelmaa. Varmaan orkkiskaasarilla niin olisi kierrokset ollut siinä 2-3 tonnin paikkeilla. Ja olisi varmaan lähtenyt ihan yhtä hyvin käyntiin, mutta kun lähti ajamaan, niin se olisi orkkiskaasari olisi ollut niin saatana nujunen, että ei mitään järkeä. Toi veperi toimii kylmänä yhtä hyvin kuin lämpöisenä, että ei ole vielä mitään valittamisen aihetta siitä kaasarista oikeastaan, että vitu hyvin toimii. Kylmä. Tää on vähän kylmä, kun ei ole tottunut tämmöseen. Tällä olisi hyvä, jos olisi maksimissaan näin kylmä talvella, niin tarkennisi koko talven läpi, ettei. Toivottavasti mitään parinkymmin pakkasia ei tuu. Ne jo vituttaa vähän se. Tallillakin tarkennetaan tuolla lämpöisellä puolella, mutta tässä kylmällä puolella on yksi huono juttu. Tänne pitäisi jotain kehitellä, kun näettekö päivän valoa näkyy. Tähän pitäisi joku kehitellä. Ja tänne. Täältä saatana menee käsi läpi melkein. Sieltä puhaltaa kylmää niin perkeleesti. Et jos ne sais jollain, jos joku keksii jonkun hyvän systeemi, mikä ei ole kovin paljon tiellä, niin se olisi helvetin hyvä. Tiedätkö, jos tää vetäisi jonkun sellaisen, millä verhot on kiinni, ja se vetää jonkun saatana räsymaton. Sitten se saa aina vedetty pois, että se olisi aika kätevä kyllä. Muutenhan eihän tää pysy lämpöiseen, kun ei täällä ole mitään eristeitä, mutta tuon lämpöpuhaltimella, kun sen pistää pohiseen, niin tarkenee, mutta tää ei paljon auta, kun kaikki lämpö lähtee täältä karkuun. Sitten tän saisi tilkittyä jotenkin. Tää ovi on vähän tämmönen. Sen saisi jollain, niin sitten ei menisi ihan niin kylmäksi heti. Tarkenisi vähän paremmin. Kun nyt tässä on se yhtä kylmä kuin tuo ulkona. Tänne näin, kun menee lämpöisen puolelle, niin mä en ole tänään täällä vielä mitään tehnyt. Eilen olin tallilla. Mulla on tommonen 5 kW puhallin. Ei tähän oikein isompaa viitti laittaa. Ei sulakkeet kestä muuten. 5 kW ja se on 400 voltilla toimii. Ei sulakkeet kestä muuten isompaa, niin tällä mennään. Mut joo. Niin tää tarkenee. Eilen olin täällä tallilla, niin nyt kun tulin tähän näin, niin tää näyttää, että täällä on just nollassa. Vähän on pakkasen puolella täällä, mutta ei ole 10 niinku tuo ulkona. Helvetin hyvä, kun täällä on eristeet kaikki, että tarkenee. Pistää puhaltimeen puhaltaa. Siinä on jouset. Jouset. Ne tuli matkahuollossa tänään, ne olisi asas jossain varastomaalissa varmaan. Ohut mustat, niin ajattelin, että vedän vittu spraymaaliin punaiseksi. Eihän toi maali tossa kauaa pysyy, mutta kunhan näyttää kuvissa hyvältä, niin se on pääasia. Se on pääasia. Ne pitää virittää kiinni jossain vaiheessa.
tai niiden repsikon puolelle, eikä kuskin puolelle ei pääse vielä laittaa, kun pitää niitä jarrukilpiä ottaa. Tai jarrukilpeä ottaa. Muuta hilpettä, mitkä tulee varmaan huomenna. Siinä on moottori vedetty kortonkin. Jätessäkin sisään, ettei sinne me pölyt tonne laakereen. Sit vituttais, jos se on täynnä pölyä. Laakerit on heti ekas käynnistyksen jälkeen ihan paskana. Sehän se vasta vituttaa. Siinkin pitää ottaa männän tappeja. Sit pääsee männät kangat laittaa paikoille. Männän tapit, ne tulee samaan aikaan kuin toi uusi jarrukilpi, eli huomenna pitäisi tulla. Sit pääsee ne laittaa ja sit pääsee oikeastaan koko alakerran pistää kasaan. Sitten jossain vaiheessa lähtee tää lähtee työstettäväksi tämä. Se lähtee työstettäväksi. Siitä oikeastaan otetaan niin paljon irti kuin siitä saa. Semmoinen vähän suunnitelmissa, että niin paljon kuin oikeastaan saa ladan kannesta irti. Ilman että ei suuntaa venttiileitä, että vakioventtiilit siihen tulee. Nekin pitää ne kaikki hilppeet tilata tähän jossain vaiheessa. Mut se on vielä, siihen on vielä. Onhan tässä kuin talvi aikaa. Vittu, tää valmistuu liian nopeasti tää auto. Valmistuu liian nopeasti tää auto. Teipä tässä tän ihmeempää. Tänään illalla varmaan tuu jotain tallille ehkä propeltaa tai sitten en tiedä. En tiedä mitä teen. Sen näkee sitten. En tiedä. Mut joo. Tämmöstä. Jos joku keksi jonkun hyvän keinon tuohon oveen, niin otan tiedon mielelläni vastaan. Jotain pressua. Siitä ei varmaan mitään hyötyä jostain pressusta. Et mun mielestä paras idea on se, että pitäisi tähän syystä se verhotangon tyylisen. Tuo lamppu pitää siirtää vähän tänne päin. Ja sitten pistää sen paksun räsymaton siihen kiinni. Siihen saa koukut, että sen saa vedetty pois. Semmoinen on se kaikkein järkevin. Muuten tää on aika vittumainen, kun puhaltaa kylmää tuolta. Joo, ei kai tässä sen ihmeempää. Ei kai tässä. Täällä on tää vihreäkin. Tää on ihan toimiva vekotin. Tuli noin jarruputket uusittuu, varmaan kuvasinkin, mut tässä huomasin, että tää vuotaa tämä. Että se varmaan toi kartio meni hajalle, kun mä työnsin tuota perältä tänne eteen. Että se varmaan hajosi siinä vaiheessa, mutta se pitää tehdä uusiksi. Onneksi siinä on ylimääräistä riittävästi. Varmaan joku 20 senttiä ylimääräistä. Pitää tehdä uusiksi kartio siihen. Noin perällä ne ei vuotanut ollenkaan, että se on hyvä juttu. Että semmosta. Sitten kun tarkenee, että nyt täällä on liian kylmä, niin ei viitti. Ei kehtaa, jäätyy saatana. Joo, eipä tässä sen ihmeempää.